Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Nyt kun meidän pakuprojekti alkaa olla päätöksessä, niin minä pyysin jättämään teitä viime sunnuntain videon yhteyteen vähän kysymyksiä koko tähän meidän pakuprojektiin liittyen. Ja te jätittekin niitä tosi paljon. Iso kiitos siitä. Kaikista eniten kysytty kysymys oli varmaankin se, että onko van tour kautta pakutour vielä tulossa. Ja kyllä se ihan ehdottomasti on tulossa. Ehkä ihan tässä lähiviikkoina, kunhan me saadaan se kuvattua. Siinä te pääsette näkemään pakun sit ihan kokonaisuudessa ja tutustua tarkemmin koko lopputulokseen. Mutta käydään nyt ensin läpi niitä teidän lähettämiä kysymyksiä. Te kyselitte paljon tästä meidän koko pakuprojektin ideasta ja siitä, mistä se lähti. Niin me ollaan siis asuttu vaan vuokra-asunnoissa ennen ja me vihdoin haluttiin edetä niinku ihan ikiomaa asuntoa. Mutta sitten me ei kunnolla vielä tiedetty, että missä me haluttais sit asua. Ja että olisiko meillä varaa sit kuitenkaan semmoiseen asuntoon vielä, mikä me haluttais. Ja sitten me oltiin todettu, että me haluttais sen kodin olevan minikokonen. Ja sitten me mietittiin erilaisia vaihtoehtoja ja lopulta päädyttiin sit siihen, että liikkuva koti on meille tässä kohtaa paras ratkaisu. Ja sitten me valittiin lopulta alustaksi tämä pakettiauto ja sen pohjalta sitten lähdettiin suunnittelemaan. Ja muutenkin me haluttiin siirtyä vähän semmoiseen minimalistisempaan asuintyyliin. Moni kuitenkin kyseli, että miksi me rakennettiin itse tämä auto eikä ostettu valmista matkailuautoa. Niin meillä oli kuitenkin tärkeää, että kun tämä tulisi olemaan kuitenkin meidän koti, niin me haluttiin, että se tuntuu kodilta ja pohjaratkaisu on just meille sopiva ja mieleinen. Ja tosi tärkeää oli myös, että saatiin valita kaikki laitteet ja muut valinnat ihan itse. Ja kyllä tämä hinnassa myös näkyy, että kyllä tämä jää edullisemmaksi, kun olisi ostanut semmoisen valmiin samantasoisen matkailuauton, eikä semmoista tällä hetkellä välttämättä edes löydy. Ja sitten oli tullut kysymys myös tosta, että meille oli tärkeää, että tämä näyttää ulkopuolelta mahdollisimman normipakettiautolta. Me haluttiin, että tämä pakettiauto ei kiinnitä niinku huomiota hirveästi, että se sulautuu sinne muiden autojen sekaan mahdollisimman paljon. Ja sitten totta kai just mahdolliset murtautumiset ja muut, niin me en tiedä laskeeko se sitä riskiä, jos on niinku pakettiauto versus matkailuauto, mutta onhan tässä toisaalta myös vähemmän ikkunoita särjettävänä ja muuta. Kyllä. Ja sitten oli siitä, että kumman idea tää oli. Et Piahan on pienenä jo haaveillut Klein-bussista, että sillä seikkailisi sitten isompana. Mutta sitten kuitenkin, että molempien päätöksestä kuitenkin sitten haluttiin rakentaa tämä, että molemmat oli samaa mieltä tästä ideasta. Ja aika pitkään ollaan suunniteltu ja mietitty, että lähdetäänkö nyt tähän vai ei. Ja ensinhän me tehtiin muutamia roadtrippejä ihan matkailuautolla ja testailtiin vähän, että miltä se tuntuu ja onko se nyt meidän juttu. Ja huomattiin sitten, että tuntuu, että ne reissut loppuu aina liian aikaisin ja oltaisiin viihytty tiellä paljon pitempääkin. Ja se oli kyllä tosi hyvä, että tuli testailtua tolleen, niin sitten me tiedettiin tosi tarkkaan, että mitä me halutaan tältä autolta ja sen sisustalta. Ja tosiaan me oltiin sitten niillä meidän aikaisemmilla retkillä jo tunnettu, että minkälaista on asua matkailuautossa. Ja sen pohjalta tiedettiin, että tämä ei tunnu kuitenkaan liian ahtaalta ja etenkin me suunniteltiin tämä meidän pohjaratkaisu silleen, että tästä ei tule semmoinen käytävämäinen ja ahdas, vaan enemmänkin tämmöinen pienen kodin tuntunen. Niin ei me uskota, että meidän mielestä on ahdasta, mutta jonkun mielestä totta kai voi olla. Kuka ei sit ole tottunut asumaan niin pienessä, mutta meidän vuokra-asunnotkaan ei ole ollut mitään hirmu isoja vielä. Ja tietysti tämä projektin aloittaminen jännitti, että ei voi koskaan tietää, että mitä niinku tapahtuu. Mutta onneksi kuitenkin ollaan selvitty. Ja sitten vieläkin tämä niinku jännittää, että miten kaikki toimii. Ja sitten, mutta ei tämä kuitenkaan mitenkään lopullinen ratkaisu ole. Et ehkä siinä on ollut just sit se, että kun me tiedetään kuitenkin, että me ei ole niinku koskettu periaatteessa tähän autoon, että tämän kaiken saa sit purettua halutessansa. Että ei ole niin lopullista, että
Et me ei olla kuitenkaan niinku mitään niin isoja muutoksia lähdetty tekemään koko autolle tai sen rungolle. Sitten itse remontista, niin tosi moni kyseli just meidän budjetista ja siinä pysymisestä. Ja me aiotaan varmaankin tehdä siitä ihan erillinen oma video, kunhan saadaan laskettua kaikki vikatkin kuitit yhteen. Sitten olihan meillä tietysti joku budjetti laskettu, että paljon käytettävissä, mutta tietysti se ylitti, koska meillä ei ollut mitään tietoa, että paljon maksaa noin rakennustarvikkeet. Esimerkiksi vaikka eristeiden hinta ja just puutavaran hinta yllätti aika paljon. Et niitä oli tosi hankala myös arvioida etukäteen. Niin. Et semmoselle kyllä sit jos omaa projektia kartoittaa, niin kannattaa niihin rakennuskuluihin jättää kyllä semmoista ilmaa. Et niistä tulee kyllä yllätyksiä. Ja meidän budjetissa näkyy myös se, että tämä projekti vei paljon kauemmin aikaa, mitä me oltiin ajateltu. Et netti on ihan pullollaan semmosia 30 päivän tai muutamien viikkojen muutosprojekteja, mutta todellisuus on se, että jos haluaa tehdä kaiken itse ja kunnolla ja tarkasti ja opetella siinä samalla, niin siihen menee kyllä kauemmin aikaa. Ja etenkin jos ei ole just aikaisempaa kokemusta niistä jutuista, niin kauan meillä nyt sitten meni tässä rakentamisessa. No varmaan joku 6-7 kuukautta. Ja tietty suunnittelukin vie aikaa. Et niitä me ei olla laskettu ollenkaan tuohon 6-7 kuukauteen. Et sitten jos joutuu niinku ennalta suunnittelemaan paljon, niin se kannattaa myös huomioida. Ja me siis kyllä tehtiin ihan joka päivä pakkoa, että meillä ei ole ollut oikeastaan vapaa-aikaa ollenkaan kevään jälkeen. Että toi on ihan niinku joka päivä työtä tehden, niin toi 6-7 kuukautta. Että jos tekee vaikka vaan viikonloppuisin, niin se venyy varmasti vielä paljon pidemmäksi. Mutta meillä tosiaan hidasti just se, kun tehtiin YouTubeen joka viikko tässä ihan samaan aikaan kuin tätä pakua, niin me uskon, että me oltaisiin oltu varmaan ainakin puolet nopeampia, jos ei olisi käyttänyt myös aikaa siihen taltiointiin. Ja tosi paljon aikaa pitää varata myös tavaroiden tilaamiseen, että jos haluaa tutkia kaikki parhaimmat laitteet ja vertailla niitä ja sitten tilailla just ne, mitkä haluaa, niin siihen saa kyllä uppoamaan myös tosi paljon aikaa siihen tutkimiseen ja tilailuun. Ja työtunteja kysyttiin, niin niitä meillä meni niin paljon, että me lopetettiin jossain vaiheessa niiden laskeminen. Mutta joka tapauksessa ei ollut kyllä mikään helppo nakki ja meillä alkaa olla mehut aika lopussa. Se on aika rankkaa, kun tuntuu, että koko elämä on pelkkää rakentamista ja sitten vielä just videoitakin tehdessä, niin minä elin aina uudestaan ne samat remonttihetket. Ja sitten halusin myös tehdä tai siis itse ainakin halusin tehdä myös omia töitä. Et kuitenkaan rakentaminen ei ole meidän päivätyö, niin et sitä kaipaskin vapaa-ajan lisäksi myös. Niinpä. Ja unet jää myös tosi vähin ja välillä ne remontit tulee sitten myös uniin. Kesällä me etenkin remontoitiin aina johonkin niinku aamuyöhön asti. Ja loppuvaiheessa tuntui, että tämä projekti ei lopu koskaan, että aina tulee vaan jotain lisää. No tietysti projektit on aina tommosia, mutta silti kaipas sitä omaa työtä tämän remontin sijaan. Ja sitten ehkä niinku voimatkin alkoi olla sitten loppuvaiheessa niin lopussa, että pienemmätkin jutut alkoi tuntua niinku isommilta ja tuntui, että ei ole välttämättä energiaa enää. Että ei ole ihan heti uutta tämmöistä tekemässä. Sitten aika moni kysyi, että kumpi teki enemmän hommia, niin aika lailla saman verran tehtiin molemmat. Että se nyt ei siinä niinku semmoista jakaumaa ollut. Että oikeastaan oltiin molemmat aina täällä työmaalla. Kyllä samaan aikaan tehtiin juttuja, että Simo sitten taas vastasi esimerkiksi sähköjutuista enemmän kuin mie, mutta sitten taas mulla oli sillä aikaa esimerkiksi maalaamista ja muuta. Ja meitä helpotti kyllä paljon just se, että me saatiin asua meidän tuttavilla ja läheisillä tämän remontin ajan, niin saatiin rakentaa rauhassa ihan myöhääkin. Ja tosi iso apu oli myös se, että meillä oli käytössä tosi hyvä valikoima erilaisia työkaluja, niin niitä ei tarvinnut sitten itse hankkia, niin siinä myös säästi paljon. Ja sitten moni kysyi, että kannattiko tähän projektiin ryhtyä ja sitten oltiko tyytyväisiä. Ja sitten oliko se myös vaikea. Niin kyllä me ollaan ainakin tyytyväisiä. Olette meidän testiretkien perusteella ja mitä me ollaan nyt oltu tässä. Niin että kyllä tämä niinku ihan toimiva on. Että ei ole niinku mitään ongelmia.
Ja tosi tyytyväisiä myös niin kuin meidän sitten työn tulokseen, että siihen nähdään, että tehtiin ekaa kertaa tosi moni juttuja näistä ikinä, niin mun mielestä työn jälki on kuitenkin silti tosi siisti. Ja sitten omasta mielestä kyllä me onnistuttiin tässä aika hyvin. Että ei siinä niinku mitään. Niin, että lopputulos on aika semmoinen, mitä haaveiltiin ja toivottiin. Ja sitten kyllä tämä niinku auttaa meitä tulevaisuudessakin tietää nyt, että minkälaista tämä on. Ja sitten varmaan pystyy ajattelemaan, että mitä pystyy niinku tekemään itsekin tulevaisuudessa johonkin omaan taloon sitten. Että mitä ostaa valmiina ehkä ja mitä ei. Että oli nyt hyvä, kun tässä sai harjoitella kaikkea nyt itse, niin tietää sitten sen suhteen. Tai keittiön kokoamisessa ainakin ostaisin valmiina nyt esimerkiksi ne rungot. Että se kiinnittäminen olisi kyllä varmaan paljon helpompaa kuin koota kaikki noi palaset itse. Että olisi ollut helpompaa, jos olisi hyllyjenkin niin, paikat valmiina. Tai... Koska niissä on valmiina kaikki porattu koneella ne reijät, mihin pystyy laittamaan hyllylevyt ja pystyy vaan porat toisinsa kiinni rungot. Sitten kyselitte myös rakentamisen vaiheista, että mikä oli kivointa ja helpointa ja ärsyttävintä ja vaikeinta. Niin minun mielestä kivointa ja mukavinta on ollut ainakin just toi katon asentaminen. Ja varmaan sitten myös ton lattian asennus. Että ne on ollut semmosia helppoja työvaiheita, missä on voinut vaan toistaa sitä tekemistä. Et samaa mieltä itsekin, että ne on just ollut mukavinta. Siis pystyy vaan kliksauttelemaan ne paikoille ja sitten vaan muutamalla naulalla ehkä ampuu kiinni. Et se on ollut mukavinta, että se ei ollut semmoista ärsyttävää. Ja sitten helppoa oli myös eristysvaiheessa se alumiiniteipillä teippaileminen. Niin. Se oli aina semmoinen kiva vaihe. Sitten vaikeinta ja haastavinta. No, tietenkin just kaikki vesijutut ja sähköjutut, koska niistä meillä ei ollut mitään tietoa etukäteen, mutta niitä me paljon tutkittiin ja ne kyllä meni sitten suht helposti ne asennukset sit lopulta. Mikäköhän olisi ollut kaikista vaikeinta? Ehkä, minun semmoinen inhokki on kyllä kaikki noi alumiinityöt, että minä en hirveästi tykännyt niiden sahailusta ja porailusta ja kiinnittymisestä. Niin, se oli aika hidasta, kun se paljon hitaampaa työstä alumiini kuin vaikka puuta. Ja haastavinta on myös ollut esimerkiksi vaikka toi keittiön haarukka, kiskon asennus. Koska se on toi piilolaatikko. Koska sitä ei pystynyt tekemään aikaisemmin, kun ei tiennyt tuon kohtaa. Tätä kohtaa, mihin se tulee lopulta, niin sitä ei pystynyt tekemään alun perinkään aikaisemmin. Ja sitten ehkä just ärsyttävintä on ollut myös noiden kiskojen asentaminen. Koska niillä ei ollut just ollut niitä valmiita paikkoja. Ne on pitänyt tarkasti mittailla ja etsiä sitä oikeaa kohtaa. Ja sitten on, että mihin ollaan eniten tyytyväisiä. No ainakin itse on tuohon kattoon ja lattian tyytyväisin. Minulla on myös ne kans minun lemppareita, mutta sitten minä tykkään hirveästi tuosta laatotuksesta tuossa keittiössä ja altaasta ja hanasta ja kaapin ovistakin. Ja tästä sohvastakin me saatiin rakennettua just semmonen kuin me haluttiin. Ja kyllä. Että aika monet jutut. Ja toi meidän kuivakäymäläkin onnistui tosi hyvin, että vielä paremmin kuin me odotettiin ja me saatiin kyllä siinä tosi hyvin tuunailtua sit se hyvä lopputulos, vaikka se veikin aikaa ne eri vaiheet. Siinäkin vaikka hirveän moni kommentoi, että se ei mukaan haisisi, niin ei se kyllä ole haissut. Että sitä ei tule niinku mitään hajua verrattuna esiin vaikka siihen matkailuauton Kemssään. Niin, että sieltähän tulee se myrkyn haju koko ajan. Että en tiedä mistä se tulee. Ei varmaan se johtuu siitä, koska mökeillä on silleen, että ne menee sekaisin. Niin, se varmaan sekoitetaan semmoiseen perushuussiin, missä ei niinku ole tuota erottelevaa ominaisuutta, mutta meillä ei ole niinku ollut mitään hajuongelmia, vaikka me siis mietittiin myös sitä niinku ilmastointia, erillistä propellijuttua sille, mutta nyt ei ole ainakaan koettu, että se olisi vielä edes tarpeellinen. No oliks meistä kuitenkin ihan kiva rakentaa ja jäikö meillä mieleen jotain hauskoja hetkiä? Kun onnistui joku, niin joku työvaihe heti, niin silloinhan se tuntuu mukavalta.
Ne on ollut kyllä just semmoista onnistumisen hetket, on ollut kaikista semmosia kivoimpia. Sitten semmosia hauskoja hetkiä, niin kyllä me ollaan niinku kaikki semmoista hassut toilailut tai kun toinen on ajatellut jotain vähän hassusti ja sitten on huomattu, että meneekin ihan pieleen tai kaiken maailman kommellukset. Sitten kun ollaan väsyneenä rakennettu, niin kyllä niitä on sattunut aika paljon. Ei tule nyt mieleen mitään, mikä olisi yksi hauskin hetki, mutta on ollut kyllä hauskoja hetkiä paljonkin. No sit oliks meillä vastoinkäymisiä, että jouttiinko me tekemään jotain monta kertaa uudestaan, niin kyllä oli muutamia. Että just esimerkiksi kuivakäymälää piti tehdä monta kertaa uudestaan, koska me haluttiin hakea semmoinen lopullinen muoto sille. Ja sitten tuossa meidän aurinkopaneeleiden kattotelineessäkin huomattiin, että se pitää saada vielä vähän korkeammaksi siinä loppuvaiheessa, niin piti jatkaa vielä. Ja kyllä. Sitten on jotain pienempiäkin ollut. Et se on aina turhauttanut, mutta sitten ei ole kuitenkaan halunnut jättää semmoista keskinkertaista ratkaisua. Ja sitten kun kyse, että oliko meillä erimielisyyksiä tämän projektin aikana, niin et varmaan just niistä on tullut eniten, että joku haluaa tehdä sen eri tavalla kuin itse kuvittelisi sen tehdä. Et se on aiheuttanut ehkä eniten erimielisyyksiä. Ehkä aina just siinä, kun suunnitellaan, että miten jotain lähdetään tekemään, niin siitä on voinut tulla kinastelua, että kumman tavalla tehdään ensiksi, mutta se on, niin. Ihan sille normaalissa määrin, mitä remonteissa varmaan kaikilla tulee. Sitten ei meillä kuitenkaan mitään semmoista supervastoinkäymistä ollut tämän projektin aikana, että ei olisi päässyt niinku yli. Vaikka ehkä luulisi. Että aina niistä kuitenkin on selvitty, kun antaa olla hetken aikaa jonkun jutun. Sitten kyselitte paljon tietenkin myös koko tästä pakusta ja sen jutuista. Ja meillä on siis Ford Transit ja sen pisin ja korkein malli. Ja tämän pakuprojektin alkujaksoista löytyy jakso, jossa kerrotaan enemmän meidän autovalinnasta ja sen hankinnasta ja syistä. Ja me haluttiin just valita mahdollisimman hyväkuntoinen ja pitkäikäinen paku, ettei sit tulisi niinku hirveästi korjaus- ja huoltotarpeita ainakaan niinku ihan säännöllisesti koko ajan. Ja sitten joku kysyi, että mitä jos tulee suurempi vika, niin se riippuu tietenkin sit niistä vioista, että onko se sitten semmoinen, että voi olla sen aikaa sit tuttavilla tai läheisillä tai sitten, että onko se sit tien päällä sattuu, niin sitten pitää tietenkin mennä hotelliin, että auton omistaessa ja etenkin siinä asuessa pitää kyllä olla varattuna jonkun verran budjettia mahdolliselle huoltojutuille ja vioille. Että auton korjaaminen ei ole kyllä mitään halpaa. Ei. Että siihen pitää olla varautunut. Ja tämä paku on rekisteröity siis 3 hengelle. Tuolla eessä on noin 3 paikkaa edelleen, niin kuin istuimia. Ja sitten täällä takaosassa, niin meillähän on siis 2 hengen sänky. Että periaatteessa on 2 hengelle suunniteltu tämä auto, mutta mahtuu tähän maahan myös nukkumaan, jos tarvii. Mutta periaatteessa 2 hengen auto pääosin. Joku kyseli, että onko meillä wifiä. Tai aiotaanko me hankkia sitä, ainakin tällä hetkellä pärjätään ihan hyvin tuolla puhelimen hotspotilla, että sillä pystyy jakamaan netin. Sitten ainakin jotkut semmoiset 4G-vahvistimet on aika hintavia. Niin, niitä me ollaan katteltu kyllä. Mut katsotaan sitten ihan elämisen mukaan, että halutaanko sitten hankkia kuitenkin semmonen. Sitten oli, että ollaanko me ajateltu paljon kolinaa, joka kuuluu sitten täältä asunto-osasta meidän ajaessa, kun kilisee ja kolisee, niin ollaan, koska perusmatkailuautoissa totuttiin siihen, että on hullu niinku melu ja kaikki, mutta niissä tietenkin oli sit auki, että siinä ei ollut väliseinää, niin kuului vielä kovempaa kaikki kolina. Mutta ollaan yritetty ajatella täällä sitä, että ei kilisisi ja kolisisi, että meidän ruokailuvälineet tulee tonne ihan semmoiseen jaettuun boksiin tonne, niin minä en usko, että niistä ainakaan kuuluu hirveästi. Noi hammasmukit saattaa vähän kilistä, mutta se yritettiin laittaa silleen, että se ei osuisi ainakaan noihin laattoihin. Se ei pääsisi niistä kilisemään lujempaa. Mistä ainakaan tällä hetkellä ei ole kyllä kuulunut mitään, kun ollaan ajettu tällä autolla, niin mitään semmoista kolinaa. Että yllättävän hiljaa saa ajella. Ja sitten oli kysymys siitä, että haluttaisiko me kuitenkin nyt sit lisää ikkunoita tänne meidän asuinosaan, niin ei me olla kaivattu niitä ollenkaan. Et me ollaan kyllä tyytyväisiä, että meillä on vaan toi kattoluukku ja sitten toi väliseinäluukku, jonka saa auki halutessa. Että ja sitten kesällä on noin sivuovet auki. Ja takaovetkin. Et sieltä saa kyllä valoa tarvittaessa.
Niinpä. Että ei se ole sen takia ei ole kyllä tullut tarvetta, että pitäisi hommata. Päiväsaikaa täällä on kyllä tosi hyvin niin kuin luonnonvaloa noista molemmista saatavilla. Ja sitten oikeastaan, että kun on ulkona, niin sitten saa olla päivänvalossa ja sitten kun rauhoittuu tänne kotiin, niin minusta on ihan kiva olla niin kuin omassa kodin rauhassa eikä silleen, että olisi täynnä ikkunoita. Että ollaan tyytyväisiä, eikä haluttaisi kyllä ainakaan nyt lisää. Ja just toi lämpöhukka-asiakin, niin senkin suhteen on kiva, että on mahdollisimman vähän ikkunoita, kun niistä kuitenkin sitten tulee lämpöhukkaa aika paljon. Ja sitten meidän lämmitysratkaisuista kyseli useampikin teistä. Me mietittiin siis aluksi pellettikaminaa, mutta me ollaan kyllä tyytyväisiä, että me nyt vähän niin kuin luovuttiin siitä ajatuksesta, koska se ehkä lämmittäisi liikaakin näin pientä tilaa. Ja sitten pitäisi totta kai tehdä piipulle tonne reikä. Molemmat ei kuitenkaan tykätä tuosta puun savusta, mikä tulee, kun lämmitetään takkaa. Ja kun se tarttuu joka paikkaan. Niin se ei ole. Sen takiakin on hyvä, että ei pistetty sitä. Että tällä hetkellä vaan lämmitetään sähköllä. Ja sitten ollaan ihan hyvin sillä pärjätty nyt. No ei ole ainakaan niin kuin nyt, kun on ollut pakkaskelee, niin ei ole silleen ollut ongelmia. Et välillä on ollut vähän liian kuumakin ja sitten... Et meillä on tosi paksut peitotkin, että jos tulisi kylmä, niin sit niissä on ollut melkein jopa kuuma nukkua. Ja meillä ei ole siis kaasua ollenkaan tässä pakkaskäytössä, että se oli ihan tietoinen valinta, että me ei haluttu sitä ollenkaan. Niin, ja sitten kun kyseli, että toimiiko noi uuni ja hella, jos ei ole sähköjohdossa, niin kyllä ne toimii, koska tuo inverterillä pystyy saamaan virtaa sen verran, että ne toimii. Että se on just tehty silleen. Et me ollaan arvioitu silleen, että meillä on sen verran akkuja, että me pystytään sitten pärjää tietyn aikaa aina ilman sähköjohtoa tai ilman aurinkoa, että pystytään käyttämään niitä myös, vaikka ei oltaisi sähkötolpasta kiinni. Sitten kyseltiin myös meidän vesitankesta, niin tosiaan meillä on 107 litran puhdas vesitankki ja sitten 40 litraa tuo veden lämmitin. Eli se on jotain... Melkein 150 litraa puhdasta vettä siis yhteensä. 107 litran tankki on varattu myös tolle harmaavesisäiliölle. Ja ne meidän säiliöt tyhjennetään ja täytetään siis niinku toi takaovet avaamalla. Et me ei haluttu mitään niinku ulkoisia luukkuja niille ja ollaan kyllä tykätty myös siitä. Että se toimii oikein hyvin. Ja sitten kyselitte paljon myös meidän akuista. Ja sitten kyseltiin, että onko meillä just aurinkosähköä, niin on meillä kyllä se aurinkosähkö, että 3 paneelia tuolla on katolla. Katto täynnä aurinkopaneeleita. Ja sitten ne akut on just sijoitettu tonne meidän sängyn alle, tonne varastotilaan tonne. Meillä on tässä niin oikeastaan tämän seinän takana semmoinen sähkökeskus kohta. Ja tulevilla videoilla saattaa sitten selvitä lisää meidän akuista vielä. Ja sitten totta kai monet teidän kysymyksistä liittyy meidän tuleviin suunnitelmiin, matkasuunnitelmiin ja muihin. Sitten siellä oli haaveena lähteä Etelä-Eurooppaan. Et jos me oltaisiin oltu aikaisemmin valmiita, niin olisi varmasti lähdetty jo heti sinne, mutta nyt meistä tuntuu, että kannattaa ehkä ensin vähän kerätä voimia takaisin, niin sit saa ehkä enemmän myös irti siitä tulevista reissuista. Eli nyt me ollaan jonkun aikaa Suomessa ainakin. Et näillä näkymin ollaan just vaikka Etelä-Suomessa. Ja sitten just omat työtkin on seissyt liikaa. Niin. Tehdään omia töitä kanssa. Ja sitten tulevaisuudessa olisi totta kai haaveena kierrellä Pepellä mahdollisimman paljon, mutta katsotaan nyt kun kevät koittaa, että milloin päästään sitten ekalle niinku ulkomaan reissulle, että mihin sitten suunnataan. Mutta paljon on kyllä paikkoja, missä haluttaisiin käydä. Mutta nyt ensin vähän lepäämistä ja töiden tekoa. Sitten oli, että voidaanko me tehdä Suomi roadtrip Pepellä. Niin se olisi kyllä tosi makeeta. Että pitääkin katsoa, jos nyt ehtis Suomen sisällä vielä matkustaa sitten ennen kuin suuntaisi muualle. Niin se olisi kyllä tosi kiva. Missä kaupungeissa teidän mielestä meidän kannattaisi käydä? Että voitte jättää kommentteja tonne alle. Just kun kyseli, että minkälaista käyttöikää me ollaan mietitty. Että tosiaan ostettiin just takia taas uusi auto ja millä olisi mahdollisimman paljon vielä kilometriä edessä. Että ei me niinku sen perusteella niinku mietitä, että ollaanko me niinku parkkipaikalla, että ei menisi kilometrejä. Että kuitenkin auto on sitä varten, että sillä pystyy liikkumaan. Ja just, että se on niinku tarkoitettu, että sitä käytetään. Että sit just olisi ollut muunlaisia vaihtoehtoja, jos olisi halunnut enemmän olla nyt jo paikoillaan.
Et sen takia me just päädyttiin pakettiautoon alustana, että pystytään nyt sitten vielä liikkumaan. Ja sitten oli just toi kysymys siitä, että onko meidän elämä tästä edespäin pelkkää niinku matkaamista. Niin tarkoituksena on liikkua sit vaan ihan oman fiiliksen mukaan eteenpäin ja olla siellä, missä haluat. Välillä voi olla pidempiä aikoja paikoillaan, välillä voi liikkua enemmän, olla Suomessa tai sitten ulkomailla. Et ihan vaan sit fiiliksen mukaan nyt katsotaan ja tuntemuksen mukaan, että miten edetään ja minne. Ja sitten eihän tämä mitenkään niin joku kysyy, että menettäkö miten pitkä asuu pakussa, niin ei sille oikein pysty sanoa mitään aikaa tai semmoista määrättä. Et kun se ei ole kuitenkaan mitenkään tämmöinen lopullinen. Et ei ole niinku haaveena mikä, että elää koko loppuelämän pakussa, vaan sen aikaa kun tuntuu hyvältä. Ja se sopii nyt tähän meidän tämänhetkiseen elämäntilanteeseen. Ja sitten kun kysyit, onko meillä yhtään ikävä kämppää elämää, niin no ei meillä niinku siis, no Helsinki ja sen, missä me asuttiin, se asuinalue oli tosi mukava. Ja et sitä paikkaa meillä on ikävä, mutta ei lähinnä kerrostalo eikä vuokranmaksuakaan. Niin se vuokranmaksu oli kyllä kaikista typerintä. Miten tämä pakuelämä eroaisi niin asumisesta, niin ei se niinku, ainakaan meidän työ ei ole semmoista, että se niinku muuttui mitenkään, kun se kuitenkin on saanut tehdä semmoista työtä, missä pystyy tekemään etänä ja sitten ja se on kuitenkin semmoista, mistä tykkää tehdä ja semmoinen haavetyö, mitä saanut tehdä monta vuotta, niin nyt vaan jatkaa tästä samalla tavalla. Vähän eri tavalla, mutta ei se niinku mitenkään muutu. Et lähinnä just vaan ne seinät, minkä sisällä asuu, niin muuttuu. Ja nyt me voidaan sit siirtää se meidän kotiin, minne me silläkin hetkellä halutaan. Mutta totta kai niinku esim. Normaalissa talossa asuminen on helpompaa, että tulee vesi vaan hanasta niin kauan kuin haluaa ja on lämmintä vettä automaattisesti ja sähköä tulee niin paljon kuin haluaa. Ja sitten kuitenkin me halutaan, vaikka siis tässäkin on rajallinen määrä sähköä ja vettä, mutta kuitenkin mietittiin, että miten pääsee mahdollisimman helpolla, että ei tee semmosia tyhmiä ratkaisuja, siinä vaikka niinku astien tiskaaminen ja että kuitenkin tulee lämmintä vettä tässäkin. Ja sit sähköä riittää ja että pystyy käyttämään ihan normi siis sähkötavaroita, mitään laitteita. Niin, että me haluttiin, että se ei kuitenkaan niinku ole semmoista tosi hankalaa elämää. Vaan kaikki perustarpeet kuitenkin toimisi täälläkin. Mutta totta kai se on vähän erilaista, mutta ollaan silti innoissamme ja meistä on ihan kiva, kun pystyy vähän sitten veden tuhlailua ja muuta tässä samalla katsomaan. Ja sitten ollaanko me mietitty, että missä me asuttaisiin nyt, jos me ei oltaisi aloitettu tätä projektia, niin varmaan vielä Helsingissä, mutta kyllä meillä on ollut haaveena olla ulkomailla pidempiä aikoja. Ja sitten meille just se niinku automatkailun muoto tuntuisi kivalta, että sitten ei olisi välttämättä tarvii valita niinku vain yhtä kaupunkia tai maata, missä sitten haluaisi olla. Niin autoilleen se onnistuisi, että olisi sit monessa paikassa. Mutta varmaan tällä hetkellä oltaisiin nyt vielä Helsingissä, mutta vähän samantyyppisiä haaveita kuitenkin olisi, vaikka ei oltaisi lähdetty tähän projektiin. Mutta nythän tämä vaan sit mahdollistaa meille niitä helpommin. Ja tosiaan asuttiin ennen tätä projektia Helsingissä aika monta vuotta. Et me on alun perin Kouvolasta kotoisin ja Simo on Savonlinnasta. Ei Kerimä. Ja sitten oli, että minkä ikäisiä me ollaan, niin me on 26 vuotta ja me on 29. Simo täyttää kohta 30 ensi vuonna. Ja sitten oli paljon kysymyksiä just myös Suomessa oleilusta, että missä mistä aiottaisi olla ja aiottaisiko me olla leirintäalueella ja missä paku olisi sit öisin aina. Ja niin meidän lähtökohta on siis se, että me ei haluttaisi olla leirintäalueella ainakaan pitkiä aikoja. Et meidän tavoite olisi, että me ollaan aina niissä kaupungeissa, missä tuntuu hyvältä, niin pakun kanssa. Et ei missään tietyssä tontissa tai paikassa. Ja sitten meillä ei ole postiluukkua tuossa pakun ovessa, että posti tulee ihan pääosin sähköisenä. Et sit jos jossain vaiheessa tuntuu, niin pystyy ottaa vaikka postirestante jutun. Jos haluaa, niin sit sinne pystyy vastaanottaa postia, mutta sähköisenä suurin osa. Ja vaatteita pestää käsin tai pesuloissa tai on myös muunlaisia ratkaisuja, mutta niistä lisää sitten, kun
keretään asua täällä jo kauemmin. Sitten olitte kysyneet, että haluttaisiko me ottaa lemmikkejä, esim. Koiraa, pakuun mukaan. Olisi se kiva, jos pystyisi ottamaan, mutta kuitenkin ollaan molemmat aika allergisia. Että kyllä me haluttais koira, mutta sen pitäisi olla sit ulkokoira. Niin sit sille pitäisi olla joku erillinen tila, vaikka joku braileri, en mä tiedä, peräkärry. Että sillä olisi ihan oma peräkärry tuolla mukana, mutta ehkä nyt ei kuitenkaan. Mutta kyllä me koira jossain vaiheessa haluttais mielellään. Sitten me saatiin myös toi tuparikysymys aikoinaan meidän yhteen rakennusjaksoon ja se oli kyllä ihan huippuidea. Pitäisikö meidän pitää joku tuparilive teille? Meidän viime live-lähetyksestä onkin jo vierähtänyt aika kauan aikaa. Ja minä laitan tuohon ylös teille kysymyksen, että katsoisitteko tupariliveä, niin vastatkaa kyllä tai ei. Sitten muutama jouluaiheinen kysymys tuli, että menetäänkö me hankkia vaikka joulukuusta tai minikuusta tänne tai jouluvaloja, niin ei me ainakaan nyt kerätä, kun nyt tuli, me kesti aika pitkään tämä projekti tai remontointi, niin nyt ei ole ainakaan tässä. Tänä vuonna tuli niin nopeasti, että taitaa jäädä nyt vaan niihin joulutorttuihin ja muihin, mutta ehdottomasti sitten kun asutaan täällä, niin kyllä halutaan aina vähän koristella ja tehdä kotosaksi. Kyllä. Ja hei, huomenna on jouluaatto. Me halutaan toivottaa teille oikein ihanaa joulua. Ja kiitos kaikille, ketkä lähetti kysymyksiä. Toivottavasti saitte vastauksia. Lisää selviää sitten tulevissa videoissa. Ja me saatiin tässä yhteydessä nyt myös muutamia videotoiveita. Esim. Maideista ja roadtrip-videoista. Ja videoit on tulossa myös just Pakun esittelyvideo tietenkin. Sitten varmaan Pakun budjetista. Ja editointipöydällä on myös koostevideo koko tästä projektista. Tämän videon kommenttiboksissa on teille nyt vielä viimeinen tarra-arvonta. Eli jos haluat osallistua tämän meidän videon pikkukuvistakin tutun tarran arvontaa, niin kommentoi alle, mitä videoita toivoisit nyt näkeväs, kun Paku-projekti valmistuu. Ja saa jättää myös kommentteja, että mitä tykkäsit koko tästä Paku-projektista. Muista jättää siihen kommentin yhteyteen myös sinun sähköpostiosoite tai vaikka Instagram-nimimerkki, josta sinut sit tavoittaa voiton osuessa kohdalle. Osallistumisaika on 30. joulukuuta asti, eli viikon verran. Toivottavasti tykkäsit tästä tän sunnuntain videosta. Kiitos vielä kysymyksistä ja oikein ihanaa joulua teille kaikille.